Ja nyt aloitetaan Ocarina of Time. Niin kuin mä varmaan tein jo intron. Ja tässä on jotain Dalla Duxia Boob. Ja aloitetaan uusi. Ollaan vaikka... Mä oon joku. Mä oon Terska. Oho. Oottakas hetki. Joo, eli nyt mennään terskailemaan tänne tallennukseen, eli jep. Jepulis. Entä vasta? Deep Forest of Hyrule. Long I have served as the guardian spirit. Okei, Dekutrit on näköjään servattu aika kauan ja se on niinku joku henki ja tuolla on niinku kuollut Link tai jotain päällä. Jotain lapsia elää jossain metsässä. Ja sitten jollakin on aina joku niinku keiju ja sitten se keiju vaan niinku terskailee siinä ja pöö. Sitten tää ei ollut niinku, tää on semmonen tyyppi, jolla ei oo keiju, joka terskailee. Nyt se näkee jotain terskaunta. Hevonen! Siinä on varmaan terska. Boop! Boop! Terska tuli esiin. Liian paha, ei voi katsoa. Navi, kamera. Tää tuo vitja hit-heil tarkoittaa. No niin, tuolla on tommonen terskaileva keiju. Dekupuu, sen se. Evil terska. Vihollisterska. Kokiriterska. Ei mulla oo mitään sanottavaa nyt terska. Boy without fairy. Boy without terska. Okei, tää tulee niinku terskailemaan pojan luo, jolla ei oo terskaa. Tam. Now we go now, find your terska and kuile into me. Minulla ei ole aikaa, koska terska tulee. Lennä terska. Onks niillä siivetkin? Hui! Joutui armaas terska, ja terska suloinen. Hello terska, wake up! The great Dekutri wants to talk to you, terska, get up! No en. Hey, come on! Kan hörrystysteri sen käydä shots, terska. Hyvä on, mä nousin nyt tällä kertaa. Mutta en enää ikinä. Mä menen takas nukkua sit ja nukun niin kauan kun mä jaksan. Se jotain rehua. You finally woke up. And now you're terska. Great Dekutri asked me a partner from now on. Nice to meet you. Okay. So let's get going right now. Well, I am a boob house. Hetkinen. Tää talo on tissi parta. Mis tulos? Sieltä tulee terskainen. Jahuu! Ja
Yahoo on huono sellainen. Arvaa mitä sarja. Yahoo on huono terska. Selain. Joo, en mä jaksa puhuttua. Haista terska. Mä lähettiin miekkaan. Mä oon niin hakkuri. I'm going to find my sword and kill you then. Haha. I got 2 rupees. Ow. I'm so hardcore in this game. Wii. Mä sit soitan tätä varmaan, en tiedä kuinka monta hattia mulla sit ihan lopussa, kun mä alan tämän pelin. Siellä kato. Turppaa kiinni navi koko ajan jaksas. Jee. Mä nostan tän. Et oo noin heikko oikeesti. Täällä ettei tarkku! Siellä on jotain. You got the terskamiekka. Niin. Mä saatin tämmönen miekka. Borrow. Kyllä mä sen pidän ihan omana. En mä sitä tuu tänne ikinä palauttamaan. Vähän ratkaisas käy. Mikä käteen? Noin, hienosti. Oho, mä riehuin vähän liikaa. Oottakaa hetki. Okei. Rubi. Ei muuta. Tulisiko viestii? Ui. Miekko selkää. Ihan pieni hetken, mä katos kuvista. No niin, mennään tuugelisten sälään. Ja täällä itse asiassa voi tehdä sälää, mutta ihan sama. Täällä voi vaan ryömiä. Paitsi et voin täällä mennä takaperin silleen, et se niinku tekee sälää jotain. Ei se toko ollut vaan tähän kiveen. Hop. Noin. Tämä kivi. Miten sitä teki? No, oota. Tästä ei saa niin rupita. Miks tästä? Ei enää. Miks tästä? Ei. Entäs jos nää ruohot katkoo? Oho, tuliko siitä kuitenkin? Tuolta mä hain nuo 5 rupees. Tuolta jostain kiertelymatsasta. Mikä se nyt on? Ja yhden talon takaa sai 5 rupees. Missä se olikaan? Oliko jotain talon takana? Täällä on tämmönen kivi, josta ei tuu mitään. No. Kyllä mä oon niin hardcore, että mä pääsen tästä vaikka side päällä, mutta en mä nyt tee. Ai ja mä oisin halunnut silleen. Miten se meni? No ei ehtinyt. Otetaan täältä se. Joo. Mennään Cooper-shoppiin, koska sieltä saa 5 rupiita. Ja me saadaan nyt tavallaan se. En mä sulle halua puhua. Mene pois. Hiljaa. Mennään sinne kokiri kauppaan.
This way. En kato. Mä oon niin hardcore, että mä en kato ketään. Mä ostan kilven ja haen täältä 5 ruupiita. Ja nyt mä ostan kilven. Sori, velkoom. Ja tuustista mä ostan tämmösen puisen raskan kilven, mutta kyllä tää on meille nyt sen verran hyvä, että me tän kanssa päätetään. Se mä nyt tiedä, onko sitä paska. Kyllä tää on aivan hyvä silleen, koska mä vaan niinku käyttää tätä kädessä. Kiitos. Uiskennellaan. Okei, ensi jaksossa mennään Bidonhead ohi. Ja Great Deku Dream Box.